Niin kuin huomaatte, tänne mestaan on tullut moottoripyöriä, joka on meikälle aikamoinen yllätys. Tänne on myös tehty tie, jonka näette tässä. Aivan älytön juttu, että tänne tuodaan siis skootterit ja sun muuta. Ihan tämmöstä pientä matkaa varten, mutta ne on vähän niinku leikkikaluna täällä kaikille jengille. Eikä tähän näin 1000 tilaajaa. Ensinnäkin 1000 tilaajaa. Ensimmäistä kertaa meikästä tuntuu, että meikä on saavuttanut jotakin elämässäni. Ja meikä myös huvittaa, millä tavalla meikä on saavuttanut tämän kaiken. Tekemällä maailman paskimman coverin Despacito-biisistä. Sinua se tuntuu hosyssani, joo baby. Ja yhtäkkiä jengi on silleen, että meikä on Suomen Justin Bieber. Ja mä kyllä kiittää sitä jokasta, se, kyllähän se ihan rinnassa tuntuu tuommoinen, siis aivan huikea juttu, että jengi tykkää sitä. Ja kaikille heittereille myös, jotka siellä on kommentoinut, että sulla on paska ääni. Anna minun päästä kakut pesälle. Mutta 1000 tilaajan kunniaksi, meikä tahtoo nyt, meikästä on hyvä tämmönen kierros, koska täällä Kourongilla meikä oli noin vuosi sitten, 10 kuukautta. Viikon päästä on tasan vuoden ollut matkan päällä. Ja meikän mielestä sekin pitää ottaa teemaksi tähän 1000 tilaajan spessuun. En tiedä miten spesiaali tästä videosta tulee, mutta meikä anyways kertoo teille vähän tarinaa siitä, että mikä tässä saaressa kiehtoo ja mikä tässä saaressa ei enää kiehdo. Päätäänpäs tuonne. Toivottavasti tuo video nyt ei korruptoitunut, nimittäin meikä käveli tänne asti ja yhtäkkiä tulee kamerasta memory card error, joka tarkoittaa, että se video korruptaisi. En tiedä, katsotaan. Anyways, 1000 tilaajaa, hurja kiitos siitä kaikille. Päätäänpäs tuonne saaren tuonne päähän. Tuolla on itse asiassa yksiä tyttelöitä, joiden kanssa meikä tuli tänne saarelle. Vähän kyllä kuumottaa nyt meikä rantakuntoon. Toi, että oot läski. Vähän tämmönen australiakuntoinen. No niin, jatketaan. Piti jääkö tuon naisia naurattaa tuonne, niin siitähän ihan jäi suustaan kiinni, kun niin. Semmonen homma kun täällä YouTubessa on monet aloittanut tämmöstä musiikkiuraa. Eka niinku YouTube-julkisuus ja sen jälkeen alkaa musiikkia tulemaan. Jokainen tietää nimet ja henkilöt, niin mulla ei oo sitä ongelmaa, koska meikä oli eka muusikko. Yksinäinen poika. Räppäri. Tää on Kallio Räppi Kallio. Suomissa viina virta ja rahalla sä tos. Musiikin tekijä. Ja sen jälkeen vasta meikä aloitti tämän YouTube-uran, joten kukaan ei voi valittaa mulle. Ja minä oon ajatellutkin minä oon päättänytkin, että minä alan täysivereiseksi muusikoksi. Koska jos jengi oikeasti tahtoo lisää, niin kyllä ritarita piisaa. Ja se vaikuttaa vähän siltä, että näin uutena Suomen Justin Bieberinä velvollisuuteni on tehdä enemmän kovereita, enemmän musiikkia. Lopettaa töiden teko kokonaan. Kattokaa nyt paljon meikä on Despacitolla tehnyt. Meikä mielestä jengi ansaitsee tietää, että meikä on tehnyt sillä yli 1 000 000 euroa. Tuolla Despacito-coverilla, siis miettikää nyt. Meikä ei tarvitse tehdä töitä enää ikinä, täysivaltaisena muusikkona. Semi jylhän näköinen kallio, pitäisikö sitä tuonne? Meikä kyllä kuumottaa tämmöset mestit ihan saatanasti. Täällä on käärmeitä ja skorpioneja ja rapuja ja aivan näköisiä eliöitä. Olkaa lapset tosissaan varovaisia tämmöisessä mestossa. Täällä muuten tuulee aivan liikaa, ei mennä tänne. Tää no, katsotaan. Mulla on tässä kamerassa windmuffleri, mutta se ei varmaan toimi tarpeeksi hyvin tähän olosuhteeseen. Täällä nyt tuulee aivan säätänä. Tai lähdetäänpä takaisin tuonne suuntaan. Tässä vaikuttaisi olevan tarpeeksi tuuletonta. Eli meikä aloittaa tosissaan tuon meikän musiikkiurana kokonaisvaltaisen. Vitsi. Kerrotaanpas tästä saaresta nyt tosissaan. Lähti aivan lapasesta ajatusten kanssa, kun eka piti jutella naisille ja sen jälkeen vielä en tiedä. Anyways, 10 kuukautta sitten kun meikä tuli tänne ensimmäistä kertaa, meikä oli täysin lapainen. Meikällä oli 4 000 pikavippilaina tilillä, meikä ei kiinnostanut vittuakaan mikään. Meikä oli niin sanotusti aivan hukassa ja tämän tyyppinen paikka kuin Kourong. Tämä on yksi niistä harvoista paikoista maailmassa, missä pystyy unohtua kokonaan. Siis tää on niinku semmonen paratiisipaikka, jos on tullut vetämään bönthöä ja polttamaan dullaa päivät pitkät. Ja ihan vaan niinku unohdetaan kaikki elämä semmoset yhteiskunnan prioriteetit. Ja vuosi sittenhän se oli meikälle semmonen, että herra jumala, tämä on paratiisi.
Mutta mitä nyt tässä vuoden aikana on ehtinyt tapahtua, niin yhtäkkiä meikällä on elämällä suunta, meikällä on visio meikä elämästä, meikällä on näkemystä ja halua toteuttaa sitä, ja meikä tietää tasan tarkkaan, että päihteet ei kuulu siihen elämään, mitä meikä tahtoo. Ja meikä tietää tasan tarkkaan sen, että jos meikä rupee vetää tällä pönthöä ja polttamaan dullaa, niin se ei todellakaan päästä meikään eteenpäin kohti meikän tavoitteita tai unelmia. Mutta se on toisaalta taas ainut tapa, miten täällä olosta pystyy nauttia. Tämä on niitä samoja paikkoja, mitä Goa on, mitä Uruguay on, tai mitä Ho Chi Minh on, tai tämmöset bilemmestat, jossa vaan niinku ollaan ja otetaan rennosti ja iisisti ystävien kanssa. Mulla on tosi vaikea nauttia olosta täällä nyt, koska meikä on niin huumeista. Mutta jos puhutaan esimerkiksi näistä kaikista, täällä on saari täynnä apteekkeja esimerkiksi, jotka myy niinku sulle käytännössä ihan mitä vaan. Farmaseuttista lääkettä tahdot, jos tahdot huumaavia aineita, niin sitten täällä on semmosia huumaavan näköisiä jätkiä, jotka myy tuonne semmosia pub crawl lippuja ja myy sitten taskusta pillereitä kaiken näköiseen trippailuun. Eli tänne tullaan niinku bileettämään. Mitä meikä ei tajunnut ennen kuin meikä tuli tänne saarelle, oli se, että meikä ei todellakaan taho bileettää. Siinä on ristiriita. Samalla meikällä on ollut heikkoja hetkiä. Varsinkin nyt, kun meikä ei ole päässyt esimerkiksi pumppaamaan rautaa, joka on paras luonnollinen päihde elämään. Mutta joka tapauksessa mulla on visio, jota kohti meikä on mennyt, ja meikä on saavuttanut justiin sen, mitä meikä on tavoitellutkin. Ai mitäkö meikä on saavuttanut? Mulla on elämässä unelmia. Mulla on itse hillintää. Mulla ei ole velkaa. Elämällä suunta. Kaikki tämä ihan sillä vaan, että meikä lähti vittuun Suomesta vuosi sitten. Samalla meikä on oppinut niin paljon itsestäni tästä maailmasta. Siitä, miten hieno paikka Suomi on. Mullekin joku päivä vielä tulla takaisin elämään sinne. Ja totta kai meikä on aivan äärimmäisen kiitollinen teille. Jokainen teistä, joka jaksaa katsoa meikä videoita. Niitä ihan kaikenlaisia, mitä sekoilua meikä laittaakaan YouTubeen. Nyt jopa saatatte nähdä ittenne sieltä ruudusta meikä aurinkolasien kautta. Eiku hetkinen, eihän se toimi sinne. Joka tapauksessa ritarin matkalaiset. Stay tuned, pysykää matkassa, tilatkaa kanava, olkaa mukana ritarin matkassa, niin on minäkin. Niin kauan kuin te olette, niin on minäkin. Niin no totta kai. Tuolla menee muuten Adventure Adamin seikkailuretki. Suosittelen ihmeessä, jos joku tänne asti tulee, niin tuota retkiä maksaa $15 pariin kymppiin, mutta uskomaton retki. Siitä on meikälläkin yksi vlogi viime vuoden puolella. Norklamassa käytiin ja en ole ikinä ollut niin lähellä kuolemaa siis. Tsekatkaa ihmeessä. No, meikä voi uija, koska meikällä on tatska, mutta ainakin meikä voi jalkani kastaa. Se on tarpeeksi mulle tällä kertaa. Moni ei voi vittu uskoa, miten sairas jätkä Suomessa lähti ja minkälaiseen tilanteeseen meikä on päässyt tässä vuoden aikana. Meikällä oli ongelmia vaikka muille jakaa ja nykyään meikällä ei ole yhtään ongelmaa elämässä. Ainut ongelma on tuo HIV. Ainakin paskempi minä olen nykyään kävelemään käsille. Perkele. Äitille ja isukille terkkuja ja sisaruksille ja kaikille. Minä voin sanoa teille, että te olette ylpeä tästä pojasta, joka päivä vielä tulee takaisin Suomeen, niin te tuutte olemaan meikästä ylpeä. Sen voin teille luvata. Oottehan te tähänkin asti ollut, mutta minä voin kertoa, että tämä on semmonen ritari tällä matkassa, että oksat pois. Puhasta pyyhettä. Pyykki. Jee. Nyt on hiekatkin pesty pois ja päältä tuon hiekkaisen beachin jälkeen. Ja en tiedä, katsotaan mitä seuraavaksi elämä tuo tullessaan. Hurja juttu. A mitä? Se on vielä ritarin matkassa. Tää.
Positiin. Ala tilata tuo kanava tuosta, idiootti. Klikkaa siitä. Amekon pelle jätkä. No, mitä sä siihen liittyy, että sinä tilat mun kanava? Ala tilata. Tees, bro. Nyt on jo enää hauskaa, ymmärrät. Sairas jätkä. Ei vitsi. Et oo sairas jätkä tai tyttö tai bro tai broutar. Anyway, meikä kuvas vielä teille tähän loppuun tämmösen erittäin kauniin auringonlaskun, mikä täällä Kourongilla oli tuossa. Eli olkaa hyvä. Ja kiitos vielä kaikille, jotka olette tilanneet kanavani. Kiitos. Hei hei. Ja hyvää yötä. Nähdään seuraavassa videossa. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei.